Onko elämä peräisin sattumasta vai suunnitelmasta? Voiko Jumalan olemassaolon todistaa tieteellisesti? Entinen ateisti Pekka Reinikainen on toiminut käytännön lääkärinä 35 vuotta. Nyt hän vie meidät matkalle ottamaan aiheesta selvää. Uusateistit ovat saaneet aikaan sen, että tällä hetkellä Suomessa alkuvuonna 2012 tehdyn tutkimuksen mukaan enää noin 27% suomalaisista uskoo Raamatun Jumalaan. Koska uusateistit ovat olleet näin menestyksekkäitä tässä kampanjassaan, meidän on hyvä tutkia, mihin he ovat iskeneet ja millä keinoin he ovat saaneet ihmisiä näin tehokkaasti vieroitetuksi pois uskosta. Heillähän on käytössään miljoonia ja taas miljoonia euroja. Heillä on käytössään kaikki median kanavat, luontolehdet, luontokirjat. Kaikissa ohjelmissa on tämmöinen osio, jossa painotetaan evoluutioteorian tärkeyttä, eli teoriaa, joka sulkee Jumalan pois kuvioista. Mutta meidän uskovina on nyt syytä käydä vastaiskuun ja meidän pitää aloittaa uskon järkiperäinen puolustaminen. Se on kahdella tavalla hyödyllistä. Ensinnäkin se saattaa ateistit ajattelemaan asioita, muotoilemaan väitteensä paremmin. Se vahvistaa meidän uskoamme Raamattuun Jumalan sanana. Ja se myös tuo meidät lähemmäksi Herraamme, jonka kautta taivaat ja maa, jonka kautta kaikki on luotu. Ymmärrämme Kristuksen persoonaa ja voimme kasvaa täyteen aikuisuuteen hänen tuntemisessaan. Hänen, jonka hallussa on kaikki tiedon ja viisauden aarteet. Nyt on tullut aika esittää 15 kysymystä ateisteille, eli vaatia todisteita siitä, että Jumalaa ei ole. Onhan nyt heidän aika näyttää sitten väitteensä todeksi, että Jumalaa ei olisi olemassa. Haluamme siis vastauksen kysymykseen, miten ensimmäinen solu syntyi. 50 vuoden tieteellinen tutkimus ei ole pystynyt ratkaisemaan tätä ongelmaa. Päinvastoin se on osoittanut, että näyttää siltä, että ensimmäisen solun syntyminen on mahdoton asia. Joku on siis sen tehnyt. Toinen keskeinen kysymys on, miten DNA sai ohjelmansa, miten solun tietopankki sai ohjelmansa, kuka sen on ohjelmoinut. Siellä on selvät bio-ohjelmat. Bill Gates on sanonut, Microsoftin perustaja, että DNA on kuin tietokoneohjelma, mutta paljon, paljon monimutkaisempi kuin mitä me pystymme tekemään. Kolmas kysymys, mitä kysymme ateisteilta ja vaadimme siihen vastauksen, on, mitä mutaatiot oikeastaan saavat aikaan? Mitä sattumanvaraiset virheet Jumalan luomassa hienossa tietokoneohjelmassa saavat aikaan? Paraneeko tietokoneohjelma, jos sinne tehdään sattumanvaraisia virheitä? Tähän me haluamme vastauksen. Neljäntenä kysymyksenä voimme kysyä, mitä luonnonvalinta saa aikaan? Mitä se oikeastaan valitsee? Haluamme tähänkin vastauksen. Jos luonnonolot muuttuvat johonkin suuntaan, valitaan sitä edistävää asiaa. Sitten jos ne muuttuvat aivan toisenlaisiksi, niin voi olla, että sieltä on menetetty kaikki sopeutumiseen tarvittava tieto ja seurauksena on sukupuuttoon kuoleminen. Gepardihan on hyvin lähellä tätä tilannetta. Se on erikoistunut juoksemaan lujaa ja nyt sen geenivarasto on niin köyhtynyt, että gepardista ei ole enää paluuta alkuperäiseen kissaeläimeen. Mitä aineenvaihduntaketjut ovat? Miten ne syntyivät? Otetaan esimerkiksi vaikkapa verenpaineen säätely, joka on erittäin monimutkainen järjestelmä, jossa on takaisin kytkentäjärjestelmiä, usein päällekkäisiä paineantureita, munuaisen suodattimia, erilaisia mittausjärjestelmiä, takaisin kytkentöjä. Haluamme tietää, miten tämä järjestelmä syntyi ja miten verenpainetta säädeltiin sitä ennen. Tilanne on nimittäin se, että jos ilman tätä säätelyjärjestelmää verenpaine nousisi vaikka 5 milliä elohopeeta ja säätelyjärjestelmä, jos se olisi, niin ihminen kuolisi samana päivänä. Haluamme tietää myös, miksi eliöt näyttävät suunnitelluilta.
Ateistit ovat kyllä huomanneet, että luonto näyttää suunnitellulta, mutta he hokevat, että meidän on koko ajan pidettävä mielessämme, että tämä ei ole suunniteltua, tämä ei ole suunniteltua, tämä ei ole suunniteltua, koska emme saa antaa mitään jumalallista jalkaa oven väliin. Mutaatiothan eivät suunnittele mitään ja luonnonvalinta ei ole mikään luoja. Se vain valitsee kulloinkin kuhunkin olosuhteisiin sopivamman ja parhaiten pärjäävän yksilön, mutta se ei suunnittele mitään uusia rakenteita, toimintoja tai aineenvaihduntaketjuja. Vaadimme selityksen, miksi kehittyi aitotumallisia soluja. Aitotumallinen solu, esimerkiksi ihmisen solu, sisältää 3500 kertaa enemmän koodisymbolia kuin vaikkapa bakteeri. Miten bakteeri tai tällainen alkusolu lisäsi DNA:n pituuttaan 3500 kertaa? Tapahtuiko se kenties leikkaa liimaa -periaatteella vai miten? Jos laitetaan leikkaa liimaa -periaatteella samaa informaatiota sinne lisää, niin bakteerihan ei tätä mukanaan kuljeta, vaan kuolee muutamassa sukupolvessa. Ei ne kuljeta mukanaan hyödytöntä informaatiota. Ei meillä ole harmainta aavistustakaan siitä, kuinka kehittyi monisoluisia, koska tämä edellyttäisi, että tulisi muun muassa ohjelmoitu solukuolema. Miksi evoluutio kehittäisi ohjelmoidun solukuoleman saadakseen aikaan monisoluisia organismeja, joissa voi olla satoja erityyppisiä soluja? Miten ne kehittyivät? Kuinka ja miksi suvullinen lisääntyminen kehittyi? Miksi olisi evoluutio tuottanut niin monimutkaisen järjestelmän, että täytyisi ensin tapahtua niin sanottu vähennysjakautuminen, missä sukusolujen muodostuessa jaettaisiin kahteen pakettiin ikään kuin informaatio, sen jälkeen äärimmäisen monimutkaisten järjestelyjen kautta vietäisiin nämä sukusolut yhteen, jotta saataisiin uusi yksilö? Ei tähän ole minkäänlaista vastausta. Tämä järjestelmähän on täysin järjetön koko evoluution kannalta. Vaadimme vastauksen siihen, mistä vapaa tahto ja moraali tulivat. Ihmiset ovat tietoisia itsestään. Ihmiset voi ajatella abstrakteja ajatuksia. Ihmiset voivat ymmärtää kemiaa, fysiikkaa, maailmankaikkeutta. Ihmiset voivat lähettää ihmisiä kuuhun. Me haluamme tietää, mistä kaikki tämä älykkyys, vapaa tahto, moraali, ajattelu, tietoisuus itsestään tuli. Se ei ole mitään molekyylien välistä törmäilyä aivokuorella, vaan se on jotakin aivan muuta. Uskovina me tiedämme, mistä tämä ihmisen ylivertainen kyky on peräisin, sillä luomiskertomuksen mukaan meidät on luotu aivan eri tavalla. Jumala sormillaan muovaili meidät ja puhalsi meihin hengen ja meistä tuli eläviä sieluja. Voimme ajatella Jumalan ajatuksia hänen jälkeensä. Voimme kysyä, miksi on yhä eläviä fossiileja? Miksi on varsieväkaloja, joita voi pyydystää verkolla ja paistaa ja syödä, vaikka niiden evoluutioteorian mukaan piti kuolla sukupuuttoon jo dinosaurusten aikana? Kaikki elävät oliot ovat oikeastaan eläviä fossiileja, koska heti kun maakerrostumista löytyy muinaisia jäänteitä monisoluisista eläimistä, niin voimme havaita, että kaikki eläinkunnan perusrakenteet syntyivät samassa silmän räpäyksessä. Miksi välimuodot puuttuvat yhä? Evoluutio-oppikirjoissa, koulukirjoissa marssitetaan aina esiin tämmöinen sama iänikuinen hevosen evoluutiosarja. No, ne luut on kerätty sieltä sun täältä eri mantereilta ja niistä on kyhätty tämmöinen sarja. Tämähän alleviivaa vaan sitä, että esimerkiksi kamelin evoluutiosarja puuttuu täysin. Seuraavaksi on syytä kysyä, että miksi tällaiset evoluutiotarinat yleensä vielä voidaan hyväksyä. Tarinat siitä, kuinka joku maanisäkäs lähti uimaan. Darwinin mukaan se olisi ollut karhu, joka ihastui niin uintiin, että kehittyi valaaksi ja oppi sukeltamaan yli kilometrin syvyyteen.
emme voi hyväksyä tällaisia tarinoita, jotka eivät selitä kaikkia niitä valaan elimistön, fysiologian ja anatomian hienoja yksityiskohtia. Meille ei riitä muutama luunpalan jäänne lantion seudussa, joka osoittaisi, että se on kävellyt kahdella jalalla, varsinkin kun tiedämme, että nuo luut ovat aivan muuhun tarkoitukseen siellä olemassa. Seuraavaksi meidän pitää kysyä tiukasti ateisteilta, miksi heillä ei ole kokeellista näyttöä evoluutiomekanismista. Me voimme sen sijaan laboratoriossa tänä päivänä todistaa, että mutaatiot eivät aikaansaa mitään uusia rakenteita tai fysiologisia toimintoja. Seuraavaksi on syytä esittää kysymys, millä tavalla evoluutio on edistänyt tiedettä. Onko siitä ollut tieteelle jotakin hyötyä? Ja lopuksi on syytä pohtia sitä ja kysyä sitä ateisteilta, miksi evoluutiouskoa opetetaan vielä luonnontieteiden tunneilla, koska se vaikuttaa täysin tunnustukselliselta marxilaiselta ateismilta, jota opetettiin aikanaan Neuvostoliitossa ainoana virallisena totuutena. Tämä on äärimmäisen tärkeä kysymys, koska tämä vaikuttaa lasten käsitykseen maailmasta. Lapsethan eivät ole mitään tyhjiä tauluja, vaan lapsi synnynnäisesti uskoo ilman muuta, kun hän katselee ympärillään olevaa luontoa, että Jumala on olemassa. Lapsi luonnostaan ajattelee näin. Kouluopetuksessa kuitenkin Jumala-usko kitketään huolellisesti pois ja tätä vahvistetaan kaikilla television luonto-ohjelmilla, luontolehdillä, oppikirjoilla ja hyvin voimakkaalla aivopesulla, johon käytetään miljoonia vuosittain. Tämä on selvää tunnustuksellista marxilaisen ateismin opetusta. Sellaisen maailmankuvan opettamista, että millään ei ole mitään väliä, ei ole olemassa mitään toivoa. Elämä on täysin toivotonta. Ei ole Jumalaa, ei ole pelastusta, ei ole päämäärää, mihin oltaisiin menossa. Ei ole oikeastaan mitään eettisiä sääntöjä, koska elämällä ei ateistien mukaan ole mitään tarkoitusta. Haluammeko todella, että lapsemme aivopestään tällaiseen maailmaan, jossa on vain pimeyttä, toivottomuutta, ei mitään näköaloja? Ehkäpä seuraukset näkyvät jo lisääntyvässä toivottomuudessa, päihteiden käytössä, väkivaltakäyttäytymisessä. On tullut aika palata Raamattuun, palata kristinuskoon ja puolustaa sitä järkiperäisesti. Thank you.